Morjesta. Nyt kun on saatu tuo Eatonin M62 remmiäihin tuonne taas takaisin, niin lähdetään nyt testaamaan maksimiahot, että minkä verran tää ahtaa. Ja nyt kun säädöt on jo vähän sinne päin, niin nähdään samalla heppojakin, että onko nyt enemmän vai vähemmän tehoa, mitä sillä Aisinin AMR500-asella. Mutta joo, lähdetään nyt testaamaan. Täällä on kyllä ylimääräistä painoa kyyis, vaikka kuinka. Tuolla on takana subwooferia ja takapenkillä subwooferia ja täällä on muutenkin vähän kaiken näköistä tavaraa kyyis, mutta no joku 100 kiloa varmaan ylimääräistä, mutta eipä se nyt niin merkkaa, kun ei tää oo tuo tää, mulla on tää Road Dino, on tässä Ecomasterin oma sovellus, niin tuota se nyt ei oo ihan niin tarkkaa, että tuota 100 kiloa sinne tänne. Ei se nyt ole, ei muakaan tarkasti kiinnosta. Niin. Tuohan tässä enemmän teho, kun ottaa noin paino pois sitten taas suhteessa. Että. Mutta joo, lähdetään tästä vähän ajelulle ja nyt kun on tullut hyvin nuo sataisen nopeusrajoituksetkin, niin pystyy vähän täällä kaasuttelemaankin jo. Mutta joo, lähdetään ajelulle. Joo, ja sitten tuloksien pari. Katsotaan nuo ahdot tuota nyt eka. Se on tuo vihreä käppyrä. On joo. Yli yksi pari pitää niinku pitääkin olla. 1-2-8 pari ainakin sitä löydettiin jo. Tuo on tuossa korkeampi kohta, jos tuon vaan saisi siihen. No niin, 1,3 paaria ahtoja, se on aika paljon. Aika paljon kyllä 1,3 paaria. Kyllä mä tiesinkin, että siellä yli yksi paari on ahtoja selkeästi. Mutta nousko meillä tehot yhtään? Katsotaan nyt se seuraavaksi. Elikkäs tuota... Otin tästä muutaman vedon, niin mennään takaa tänne ekaan nyt. Täällä on käynyt aika paljon enemmän painoa, kun tää oli auto periaatteessa niin kuin tyhjä, kun mä oon viimeksi mittaillut. Ja sen mukaan mä oon tähän ottanut painoa, enkä mä nyt jaksa alkaa muuttamaan sitä. Tai joku 100 kiloa tästä nyt ehkä voi olla ylimääräistä, mutta... Se nyt ei oo niin justiha. Tässä nyt on eka veto. Mähän tosta merkkasin jo niin. Laitan tosta, että... Make Dynograph. Sitten mennään katsoa täältä tulosta. 138 heppaa, 195 newtonia. Eli pikkasen vähemmän kuin viimeksi mitattiin sillä Aisinilla. Me mitattiin sillä 145 heppaa. Mutta kun ottaa huomioon, että tässä on nyt huomattavasti enemmän painoa. Täällä on takapenkit ja kaikki, niin tuota, mä veikkaan, että tuo luku on aika samoissa. Mä en tiedä. En sitä voi tietää. Kokeillaanpa seuraavaa. Tuolla näytössä on seuraava veto. Dyno start. Dyno end. Noin, ja käydään katsomassa. 104,3.
ja 205 newtonia. No, tää onkin vähän jännemän näköinen käppyrä. Miten tämä toi noin paljon erinäköinen tää käppyrä tässä. Mutta tähän vaikuttaa tuulia ihan kaikki ihan älyttömästi. Pitäisi tehdä justiin samassa kohtaan ne kaikki verot, että täällä niin saisi vertailukelpoisia tuloksia. Mutta tämä tulos niin ihan selkeästi ihan sitä varmasti on enemmän jo kuin mitä mä sain sillä Aisinilla silloin aikana vuosi sitten. Ja tämmöistä varmasti enemmän jo. Ja on tässä vääntöäkin paljon enemmän, mutta katsotaan vielä se viimeinen. Tuolta ja... Dynostartia. No. Dynoendia. Make dynographia. Käydään katsomassa. Ja nyt on 104,3 ja 185. Eli vähän vääntö laski, mutta samat tehot. Eli tämä voi olla hyvinkin lähellä totuutena, mitä siellä on. Eli meillä on nyt 2 heppaa sillä vähemmän kuin mitä oli sillä Aisinilla. Mutta mä en ole tähän ekua edes nollannut tai mitään tehnyt tälle. Että sekin voi auttaa tuohon vähän jo, katsotaan. Ja se syytyksen säätö ja sun muut, niin nekin voi auttaa tuohon tehoon jonkun verran vielä. Tää saa nyt nähdä, että saadaanko me tästä vielä enemmän irti. Kyllä mä veikkaan, että me saadaan. Mitäs muuten seos näytti? Niin tässä ei näykään seosta. Ei näy, mutta nähdäänkö me täältä seos. Tuollahan se näkyy, se on tuo pinkki. 13,6. Melkein 14 asti meni. Että tuo vähän laihalla kävi ja tuokin meni tietenkin tehoja jonkun verran, kun se pitäisi olla siellä 12,5. Tai tämä itse on testannut, niin parhaat tehot tulee noin 12,5. Mutta juu, tossakin on, että pitää vähän rikastaa seosta. Ei mitenkään. Ei tämä nyt ihan mikään hirveän huolestuttava ole, mutta laihallahan tämä nyt on. Mutta mä oon ihan eka kerran, kun mä ylipäätään vedän tällä rajoittimelle asti, niin mä en ole saanut säättyäkään ylipäätään ollenkaan sinne asti. Kun ei tuossa 80 alueella oikein pysty edes kaasuttelemaan niin kuin kunnolla, niin nyt on hyvä, kun nuo rajoitukset vaihtui, niin pystyy vähän kaasuttelemaan tällä kolmosvaihteella. Kun mä säälin nämä kakkosvaihteella silloin niin tää on vähän eri asia, kun se tää kolmas vaihtaa tietenkin. Mutta joo, tämmöstä nyt saatiin tänään ja katsotaan, että saadaanko me tähän parannusta sitten kun tehdään vähän muutoksia. Mutta ahtoja, täällä on nyt semmonen, no huomattavastikin enemmän kyllä. Että se on niinku, mitä me mitattiin 0,85 vai mitä, 89 vai mitä mitattiin silloin. Sillä Aisinilla, niin tällä Eatonilla tulee nyt se 1,3 paaria, niin onhan se älytön ero. Ja pakkohan se on vaikuttaa tehoihinkin sitten jonkun verran, mutta minkä verran se vaikuttaa, niin... No, otetaan on paina pois kyvistä ja kokeillaan uudestaan. Jossain vaiheessa. Mutta juu, jatketaan tästä, kun ehditään. No niin, mä otin vielä pari vetoa tähän loppuun. Eli mä nyt tyhjäsin auton turhasta tavarasta ja nollasin ekuun, niin nyt saatiin 149 heppaa ja 206 newtonia ekalla vedolla, mutta mä en voi jättää tämän vedon kesken, kun oli vähän huono tilanne. Ja piti kolmaskin veto vielä ottaa, mutta ei tullut mahdollisuutta siihen. No, tässä on toinen veto, minkä mä vedin loppuun asti, niin kuin näkyy. 105,3 heppaa, mutta vaan 192 newtonia. Mutta mä en nyt muista, että oliko tää tiestä ihan täysin suora tällä, kun mä tämän vedon otin. Mä en ole ihan sitä varma, kun mä en muista enää, mutta semmonen 150 heppaa ja semmonen joku 200 newtonia täällä on. Että on tässä nyt paremmin kuin on sillä Aisinilla, Aisin AMR 500. Tässä on nyt enemmän tehoa.
Mutta mä veikkaan, että tässä on niinku kohtuu vähän tehoa kumminkin verrattuna ahtopaineisiin. Mutta mulla on pitänyt kyllä säätää syytystä ihan älyttömän myöhälle ihan sen takia vaan, kun siellä on sitä ahtopainetta niin paljon nyt. En tiedä, voisiko se joku muukin rajoittaa sitten kumminkin nyt mitä tehoja, mutta no pitää nyt vähän kokeilla säädellä. Niin. Mä oletin, että jotain 160 heppaa tässä niin kuin pitäisi olla kaiken järjen mukaan. Saan 60 hepan tuntumaan, mutta jäätiin semmoinen 10 heppaa sitä kumminkin sitten loppujen lopuksi. Toki mulla tää nyt tää paino, tai mulla on painoa tää vieläkin liikaa kyyissä, kun mä oon ottanut sen mun alkuperäisen painon ihan tyhjällä autolla. Se oli joku, olikohan se 1250 kiloa kuskin kanssa. Ja nyt tässä on varmasti sitä enemmän painoa, että tuo luku vähän vielä nousee siitä, kun mä ottaisin turhan painon kaikki ylimääräisen painon pois kyyistä. Mutta joo, tästä on ihan hyvä jatkaa näistä tuloksista. Että katsotaan, päästäänkö sinne 160 heppaa asti vielä tällä setillä. Ja se voi kyllä olla, että se vaan syö enemmän tehoa, justiin se on isompi remmiohin sitten, vaikka se pyöriikin huomattavasti hitaammin. Tuo Eaton M62 pyörii nyt jonkun, mitähän mä sanoisin, 2/3 siitä, minkä tuo pyöri tuo Aisin AMR-Vistane. Mutta toki se varmaankin vie enemmän heppoja, tai syö heppoja justiin tuo Eatoni. Joka tapauksessa, ainakin kaiken järjen mukaan. Kun sillä on puolet pisemmät roottorit kumminkin. 1000cc vs 500cc, niin onhan siinä aika paljon koko eroa sitten. Että vaikka se pyöriikin sen 1/3 hitaammin, niin se kumminkin kuluttaa enemmän tehoa moottorilta. Tai käyttää enemmän tehoa siltä. Mutta joo, jatketaan tästä. Joskus myöhemmin tämän kanssa pelleilyä. Jees, morjens.